mutta niillä mitoilla mitä alkuperäisesti. Mitä jättää? 40 kilometriä on tulla ainakin pisimmästä. Kyllä jaksaa ajaa. Niin joo. Eihän tää kyllä ole ylämäistä. Mä oon taas kurssin käynyt ja mulla on jopa tämmöiseen pyörään. Meillä on korkea en voi sanoa, että minusta se on paljon vaikeampaa kuin miltä se näyttää. Se on huomattavan vaikeaa ainakin meikäläiselle tai noin. Se vaatii rohkeutta se päälle pääsee. Se nimenomaan se paljon, että kyllä sieltä aina alaspäin se ole. Mutta sieltä pääsee tonne ja tässä ei hänen nyt korkeinta on, mutta metsäpituus on heti tuntunut ihan erilainen. Tiukalla oli. Tämmönen Le Mansin lähtö, tästä laitetaan jalka tähän ja potkitaan vauhtia ja sen verran, että saadaan sitten tähän. Vetää satulalle sofu. Niin. Tuolla oli, viimeksi oli kurssitin Tampereen tuolla Haulitorni. Pispalassa. En tiedä missä seuraavaksi. Niin. 3 iltana harjoiteltiin. Niin melkein on. Muutaman mustelman jälkeen. Se näyttää niin helpolta. Ja sitten tää alastulo, kun äkkiä tuo alas täältä. No käsi jarrutaan pohjaan. Me ollaan näitä 14 tehty, että sehän on täältä Virrolta tämä roto löytynyt. Ja se Reijo sitä vuodenpäivät rakentamisesta puuttui niin paljon ja siitä piirrettiin ja tehtiin Vapriikiin on jo mennyt ja Helsinkiin ja yksi pariskunta otti Seinäjoelta tämmöistä. Me ollaan 14 näitä tehty. Hyvä, mutta me lähdetään taas. No niin, kiitos paljon. Noin. Jos onnistuu se täällä. No niin. Niin hyvän näköistä.